Moi! Eli siis nyt tehdään tää lahjojen avausvideo. Mä en niinkun... Joo, nyt mä tarsin se kuvaa. Ja toivottavasti tää kuuluu. Mä luulen, että tää kyllä kuuluu. Eli Janskulina Star. Nyt pitää katsoa mitä hän on laittanut. Oh my god. Nää on aika makeet. Sillä aika päät, koska mulla ei hirveästi vihreät. Se on antanut mulle aika paljon juttuja. Nyt pitää vaan katsoa näin hienosti nämä. Ja eli siis mä nyt alan tekemään melkein joka päivä videoa silleen, et ei kannata ihmetellä. Tai Unicorn Python ihan sekasvä. Ja sitten katson tää profiili. Mitä se on nyt tosta tyylä? Eli Janskulina Star. Sitten tulee Lotta. Oh my god, se ei näkyy nyt. Fuck off. Okei, nää on ihanat. Kiitos. Mä vielä näytän. Joo, varmaan näkyy se profiili tästä. Näin. Sitten Okunen 69. Okei, kiitos. Sitten näytän profiilia. Siis mä osaan pyytää kaveriksi, täällä on... Mä en saa sanoa tän nimeä ikinä, koska ne on nuo sydänjutut ja... Ei ihan mun juttu. Mä en sitten vaahtaa tästä, kiitos. Vaikka mä en sanois kaikille kiitos, mä tarkoitan silti, että kiitos todella paljon. Tossa sen profiili. Mun pitää tätä päivittää, että siis mulla saisi niinku puhua aina tässä, mutta ei oo pakko, jos ei taho mulle puhuttaa. Alde Shadow Lady 22. Okei. Ja sitten on kapteenipoika. Mulla ei oo tullut hirveästi lahjoja, mutta mä silleen ei hirveästi haittaakaan se. Näytiks mä en tiedä, että mä unohan niin hyvin tää. Eli tän profiilista näyttää tosta. Sitten tulee Mac. Niin mä voin näyttää sitä, kun se viimeinen lahja tulee. Ja näin poispäin. Siis mä en oo niinkun oikeesti niinkun... Mut vähän pelottelu tuolla musissa tuolla takana. Josta näki sitä mun ilmen terveistä just äsken. Mutta siis niin. Tää ei oo silleen... mä sain raren. Oh my gosh. Mä oon unicorn. Oh my gosh, nää on makeet. Nää on makeet. Oh my god, tässä on okei. Ja mä ajattelin, että mä voisin tehdä toisen videon näin nopeasti vielä. Oho. Näin, täällä on vielä. Näytän tää saadut. Mennään tällä. Eli Mac. Te tiedätte mitä toi tarkoittaa. Mä vaan niinku... Okei, lopetaan. Ja sitten täällä on Emmu Pemmu 17p. Tämä on viimeinen lahja. Kiitos. Noin, tuli siihen. Ja niin. Kiitos kun katsot videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!